Kehorakennus, se on monille kirosana. Ihmisille, ketkä ei harrasta sitä tai sitä pidetään aika friikkilajina, että tavallaan rakennetaan fysiikkaa ja pakko myöntää, että mulla ei hirveästi muuta elämää, koska treenataan paljon ja kaikki ruuat on niin tarkkaan laskettu ja kaikki on kellotettu. Niin... Ja kun sinne huipulle tai niin kuin vaikka Suomen mestariksi, niin et sä pääse sinne oikeasti vasemmalla kädellä. Sinun täytyy oikeasti tehdä töitä kovin ja uhrata siihen asiaan aikaa ja uhrata se elämä. Sä et voi pyörittää viihteellä, jäädäksä viikonlopussa toiseen. Mä sanoin, että se on 24-7 urheilua ja se pitää itse sisäistä ja se pitää itse tajuta. Kyllä tämä kehorakennus on semmoista, että kyllä se vähän niin kuin muokkaa koko sun elämää sen mukaan. Että... Kumpi on kovemmilla, psyyke vai fysiikka? Et ne on molemmat kovilla. Se on pitkä prosessi. Lähdetään valmistautumaan. Janin kanssa lähdettiin eli vuosi sitten valmistautuu tähän kisaan. Ja se on ollut koko ajan sillä oikealla tasolla se tekeminen. Se kehorakennus kisa tapahtumana, kilpailusuorituksena, niin se välttämättä nyt, onhan se raskasta se hyvin kuivassa ja rasvattomassa, nesteettömässä kunnossa pullistelu siellä kuumissa valoissa. Kehorakennuksessa just se yksinäisyys ehkä. Ja sitten se itsekeskeisyys kuitenkin, että sen osaa tehdä oikein niin, että ei se ole itse rakastu. Janin sairastuminen syöpään, niin se oli kova paikka itsellekin. Mä muistan edelleen sen hetken, kun sain häneltä tekstiviestin ja olin Janin kanssa paljon yhteydessä sinä aikana. Ja... Nimeni on Jani, olen Mansen mestari.